tulee jostain tietysti mopista se pikkuinen tyttö, niin... Hyi vittu. Se on ainut paha siellä vitsi. En oo vielä yhtään kertaa nähnyt tyttöä. Missä se Tyller on? Kyllä sä lentopallos näet. Ei vittu, mä en näe vieläkään. Tää asu. Niin joo, tää on ihan sama. Joo. Lupa ylös. Ai ai. Voi vittu. Mä en toi oo unlucky oikeesti. Jos haluat. Voi vittu. Oikein niinku vittu spawnas just silloin kun mä... Ei! Ei jumala. Sun näkyy tästä kamerasta miten läpäällä kun se lappasi. Vittu sä olet kori tyhmä. Okei, se näki mut, vaan... Vittu! Oh! Oh my god! Loistava vittu, mikä klutsi! Klutsmeisteri! Vai ne, ees toinen kans? Joo, nyt tästä näin torakkaan, jos se... Sä tovien vittu ääni? En mä tiedä, miksi se vittu loppuna olekaan. Otiks mun paskolampua, et niin vittu se meni. Oi saata, mikä tää vittu! Oh my god! Vittu mä pelosti. Mikä se ton alla ton pa... Kato sitä nyt, mä katsoin katsoinko se lausko. Kyllä sä katsoit koilehdiä, Joo, kato. Ei se kyllä anna kräpääkkää mistään. Mitäkö se tapahtuu? Vittu se varmaan pukaa. Mä en vittu tiiä. Onks se kaks? Ei. Brakke, ne meinastuu sen selkään, se lähti pois. Ah, oh, nice. No niin, nyt pitää mennä selkä selkää vasten. Okei. Okay. Joo. Eikö tot... Jaa, eikö, jaa. Tuu samaan, sama sinne. Ja tuu taakpäin. Ei vittu. Juu, sitten... Sitten pysy siinä, mä koitan kattoo. Joo. Joo, me tultiin tänne. Ja sit, tuut sun vasemmalle. Joo. Joo, hyvä. Ja sitten oikee. Ei! Vähän eteenpäin. Joo. Ja sitten oikee. Vähän niinku eteen oikee. Juu. Ja sitten, varo, pistät portaat, joo. Mä katsoin sitä kans. Okei, nyt vittu, meidän on pakko mennä nyt portaista alas, kun ei muut paikkaa. Mennään vaan. Se prakkinen on myössä. Joo. Mennään kuulossa. Joo. Oh my god, mä kuulin kans, kun ne juoksi. Vittu, on hyvä. Vitu vittu ihan oikeesti. Vasemmalla tommonen hyppää hyppi. Niin, monta. Monta. Haloo, mä oon tässä näin, tuu mun luo. Tää oli ihan vitu hullu. Joona, vieläkö Joona pääsi, tää oli ihan vitu hullu. Oiks Oiva kuollu? Ei jo. Tää oli crazy. Mitä Joona on? Pääs ulos. Nois. Oh my nice. God. Mitä vittu? Oh my god. Vittu mikä runti. Joku oiva tulee kans. Oikeasti oh my god. Vittu mikä kämpperi homo. Sit ne pikkuset. Ne pikkuset paskat ilmi antaa sut taas mun vittu olinpaikka. Mä olin tommosin kiven takan tossa vittu 15 minuuttia. Ne kuinka koirat huutaa sen. Vittu kritiikal damage. Ja mä lähden vittu konttaamaan siitä kaikki stamina lähtee. Ja... Tässä on tarkkaan. Aika paljon tavaraa. Ei, haluatko sä Oskari lähteä viemään niitä tavaraa? Joo, tuolla Spider jätti Oiva. Mä ajattelin, jos se oli joku, että olisi voinut lapioida, mutta ei viitti oikein. Vittu se... hängessä. Vittu se meni korkea. Joo. Vittu, tää peli on perseestä, saatana, vittu! Mitä vittu tää hunttaa mua vaan, saatana! Ota vaan paljon lappuja. Joo. Joo. Off kaikesta.
Mä ostin jo sit viime kierroksena se... Tikapuut tai se pidennyksen. Sit Kari vahingossa jätti sen ulos ja sehän sinne. Ai vittu. Ai. Kyllä me saada hankittu pikkuilta koko ajan enemmän tavaraa kuin tuota lisääntyy. Ja sulla pysytään he. Vittu! Vittu vittu! Mitä vittu? Voi... Miks mä nyt laitetaan ostaa jotain? Saatana! Tää meni itse ostamaan. Oi vittu! Oi vittu, mä pelästin. Joo, mäkin. Vittu, pöllisin tuolta vispilän, saatana. Hyi vittu. Pukee ihan vitusti tänne varkeen, niin kuin jotain seittämään itseään meilläkin. Toiko näin? Noit oli niinku ihan pituusti sitten. Sit me voidaan periaatteessa, jos me mennään ulos, niin... Lapio, Lapiolla! Joo. Toinen. Nice. Otetaan vaan täällä. Pitu hyvä. Ei enää noin. Sori. My god, oh my fucking mitä? Mistä mitä? No oli ton kaapin alla piilossa avain ja sit se kultaharkko on siellä. Yks luutti. Kari ottaa se. Vasen siinä edessä. Nice, nice. Se on ainakin clear. Mä voin myrskyä. Mä voin jäädä sinne pitää, jos sitä haluttu. Ei sun... No mä ajattelin, jos sä oot mennä seikkaille sinne, niin sä oot kyllä mennä. Ei, et varo vuorotalasta. Mä oon vittu scared shitless vaan mielelläni täällä oikeesti. Mä oot mielelläs täällä. Mä ymmärrän. Vittu toi on tosi pelottavaa. Niin siitä on päästä sit vasemmalla. Suoraan edessä on joku luutti. Joo, no mä teen, joo. Joo, no vitun vammainen tässä. Ai, vittu ne kärrää kamaa, vittu. Ai. Vittu! Mä tarvii sua. Siinä on se, tota, siinä on se vittu, mitä pitää... Koilehdi vai? Joo, koilehdi. Joo, okei, mennä sisään. Pystyks kattaa sen? Joo. Eikö vittu toisaalta musiikkiin?
isot pelit. Koitanko ne? Mitäs sä ulos nyt? Onks sulla kädet täällä nyt? Vaita. On, okei. Ei mene, me ulos vaan. Pystytään. Joo, mene ulos vaan. Jep, rippi. Oi vittu! Oh my god, se pääsi ulos, holy fuck. Mikä? Toi, se mihin oiva kuoli jonnekin, mä en tiedä mikä toi, mutta siellä pitäisi olla. Joo, äkki. Joo, kyllä mä saan olla. On se hengissä. Pyöri! Siinä on muutama vihu, mutta se ei... Ah. Joo, kiitos. Mulla on vähän liikaa tavaraa innoissa, kun mulla on puolella itse tajusin. Onks se heittänyt meidän terosille jotain? On siinä jotain, ei voi ihan hirveästi, mutta vähän jo. Kari, onko kumman pitää mennä hakemaan meidän heittänyt? Joo, mä voin mennä. Onks se vittu koira? Ei, se piti tosi kova ääntä sillä suulla. Oliko se siellä teleportterin päällä, minkä takia? Eikö se torvi on päällä, se torvi on ulkopuolella, mutta kun se... Aa. Kun se ovi aukesi, niin sit se tuli niinku... Siis pääs sisäpuolelle se vitu koira. Tai niinku se... Haista vittuu! Mitä helvettiä sä teet tossa? Vitun buginen paskapeli, saatana vittu. Millä vitulla kaikki puhuu? Vittu mikä tiimi! Ai kun tarvitti kuolee, et saatana. Mä johdattelen sua ovelle. Vasen! Tuo ulos, vasen! Siitä! Oh my god. Jos paskassa sit on varmaan tässä lopua. Se oli ihan tässä ove toisella puolella. Joo. Se on just vasemmalla hiukan. Joo, oikein siis. Nice. Clean. Nice. Joo, mulla on labia. Tiputaks sä, pystyks? Mä katsoin sitä. Joo. Joo, mulla on se kiitos. Joo, se on tuo yläkerras toi. Okei. Mä en tiedä. Teekö vittu, kai sitä on pakkos lähteä haastamaan. Okei, mä en tiedä kyllä, että on yksistä. Lähdenkö mä jo pois pääsytillä? Vittu, se tuli tähän jo tähän aulaan. Okei. Okay. Jos Joona tippuu, niin mä lempiä lähden vittu. Soittorasi. Okei, okay, joo. Moro! mä ja Oskari, me tultiin turhallisesti auttaa siihen. Joo. Ehkä se menokin meni siellä vähän semmoinen, sit ihan kovata. Kannattaa muuten sitten... Mitä vittua? Morjaksi! Mitä vittua? Oh my god. Tää on valaa, mutta se olis koivu. Tuliks oivuiset? Että se oikeesti ei tule. Kenen valo? Onks toi oivu valo? Nää. Mä koitan ottaa se taskulampu. Joo. Ei!
Okei, missä oot? Mä oon tässä vieressä alla. Ah, okei. Sen näköjään jäi sinne. Pitäis kun miettää taskulampuja ottaa tää maski vai ei? Ihan sama. Tee mitä teet? Ai toi yks ei oo minkään arvonen. Kuka vittu se? Mitä vittua? Oiva! Tää tuli se maskia ja joku pihalle vittu. Ei vasta, fuck. Se on tässä meidän välissä, se on tässä meidän välissä oikeesti. Ota nyt sinut sinut. Mitä? On lapio, on lapio. Ei oo. Ei, mitä mä sitä? Ole, mut se on mun takana. Se tulee. Joo. Saaks OV vittuki? Moi. Oh my god, ei mennä. Vittu sori mä painoin jo, Saa muistaa, että on se stormi. Varo se rähtö, että se salama, siis salama. Vittu mä oon. Miks meillä on kaappi väärinpäin tää? Ettei sieltä voi tulla ulos. Tämä on oikotietä paljon tää. Oh my god. Se on oikotie! Joona, se on oikotie! Oikotie! Mulla on sit metallista ihan vitusti. No joo. No, droppaa ne sit mahdollisimman nopeasti, jos kuuluu yrinää tai jotain. Eli... Kari! Oiva? Siis kuitenhan saatan rukkari jahtaa vaan mua! Mutta on oiva hengessä. Boy, the fucking fuck! Halo? Joo, siinä on vittu maskimies. Kuka meistä on mukaan kuollut? Täällä on vaan iso luutti, älä juttu jaksa. Täällä on pelkkää iso luutti pois. Paimenille laulai sielusta sieluun. Laulu soi. Kunnia herran! Täällä päin. Tuolla oli luuttiin, vasemmalla luuttiin ihan niin. Olkaa. Ai is, täällä on vittusti turretteja, saatana. Siis mä oon ainakin kun menet sisään, niin kato suoraan eteenpäin. Kuka siellä on? Mikä mobis? Please, sano mikä mobi. Ei siellä on mobi, siellä on katos jotain. Todennäköisesti. Katos jo. Se ei oo vastustaja. Okei. Okay. Saatoin kuolla siihen Spiderin. Mä en näe vittu. Mikä vittu toi jo? Eikö siinä aa? Mä roikosin. Joo. Ai vittu! Vittu sinä tuli! Vitun paska peli, mitä vittua! Eeen, parfyymi kaks! Kaks turretti aulas! Joku varmaan jäi eri. Kolme lamppua tässä! Vittu täällä on ite meitä, mitä vittu! Mitä vittu! Täällä on ihan hulluna kamaa!
curry. Help me. Kareem! Kareem! Mitä vittua mä sekoin? Varmaan voi mennä vielä sen sisään. Säkin, vittu. Mä sekoin tosi ihan vitusti ku... Vittu hetkinä. Ja soittaa asia. Okei, okay, cool. Nice. Aloitko tästä päästä poispäin? Mä katson koil heilitä, että katsois joku muu. Mä voin katsoa sitä päin. Joo, mä sun sieltä tää kun torakka! Se vittu. Joo, no jäi. Vittu, sori. Ei mitään. Okei. Mites tää ovi tässä pois? Mä oli tänne päin. Okay, ei vittu, nyt toki ihan väärä sun. Nyt me ollaan vittu puolella. Ei, mites tänne päin? Ei. Oppa. Tää, mä otan päinvasta. Tää meidän pitäis mennä päinvasta ja sulta. Mä käyn kattoo ja mä tuon kaks lapioa ja koittakaa kattoo se oikea puolen reitti. Joo. Holy shit. YOLO! Straight into the coil head, man. Straight onto the coil head. Help me help you. Girl, what you tryna do? Ai ei no Scooby-Doo. Millain? Joo, sä voit mennä, sulla on itemme joka tapauksessa. Okei, okay. Joo, hoida sitä, kiitos. Holy shit, Kari kiitti, sä oot mestari. Nyt laitetaan paskaksi. Joo. Jumalauta! Mitä helvettiä? Ihan vitu siis reilu. Mä kato. Oho. No kato sä, kato. Ota. Mä tein tilanne. Mä kato. Joo, kato sä. Joo, ei muuta tuu. Tappai vasemmalla. Joo. Ei vittu. Jos pääset juokseen, niin mene vaan. Mulla ei mitään muuta tappulaa. Joo. Joo, mä lähdin pois. Joo, hyvä. Halo? Hui saatana. Vittu. Löysittekö te cash-rekisteri? What the fuck? Miten sä täältä löytit? Toi on harvinainen droppi täällä joppakosta. Mä löysin cash-rekisterin ja sit tommosen purkin noit. Mitä nää on suolakurkkui. Siit suunnasta kun Kari sanoi. Näin me ainakaan tonne päin. Kuimmat lapia meillä on? Lapia vai? Ottakaa kun lapia. Vittu! Mikä vittu? Mä droppasin mun kaikki itemetsiin. Vittu, varokaa nyt sitä jättiläistä. Vitun hyvä. Vai sä Kari selvisit? Joo, mä droppasin kaikki itemit, mut ne on tosiaan vitun vieressä. Tuu vitun hyvä. Mä tuun kohta. Okei. Hei, Amo!
sinne vittu. Juoskaa sit Sipil, mä... Se lähti mu... Oh my god! Hei homo! Ottaa kiinni mandariini, nananana! Ui saatana! Onks sulla pia, onks sulla pia, onks sulla pia, onks sulla pia? Oh my god! Kaapissa on muuten. No, no. Voidaan ottaa. Mulla on lapia, mulla on lapia, mulla on lapia. Joo. Sä on... Pystytkö sä onkasta tossa selkää? Mä pidän sitä täs. Ui vittu, en pidäkkä, se tuli tosta pitkä. Nyt tulla toi vaijantti kans. Oi vittu! Oi vittu! Tää oli jännittävin, niinku mitä mä oon ikien kattonut oikeesti. Tää oli ihan crazy rundi. Mitä vittua? Tällä ei käy. Voi vittu! Se! Mitä? I'm stacked. Siis mä olisin olla ja mä räjähdin siihen miinaan. Onks Kari vielä hengissä? On se hengissä. Okei, okay, mennään takas niitä. Joo. Sippi vahdis. Päivystysvuoro. Nyt tulee vittu uhreja. Ruumiita tulee. Haluaisko, että hakenut luotet? Oota sä mökin vieressä. Joo, mutta mitäköhän? Siin möksä vieressä. Mä tiedän. Miks sä hakee? No, Oiva kuoli just koiralla siihen väliin. Juu, mä oon hakee. Ja ne taulut oli kauniita, sääli ettei niistä. Tai jopa, mä en edes tiedä mikä toi biisi on, mutta Santeri soittaa sitä ihan vitusti, se on ihan perseestä. Vittu! Vittu mitä? Mitä se koira oli tuolla ylhäällä? Tuo mä bleedaan ihan homona, vaikka mä en edes ländännyt sitä mitään. Fuck, ei oo oikeesti elää siihen. Jep. Se oli, siis mä otin Dovakea niinku sen jälkeen, kun mä olin ländännyt. Sillä ei ländäyksiä sitä, vaan sen jälkeen jotenkin. Ihan mä en tiedä. Mikä ländöi? Ei oo muuten oikeesti. Ok. Sen ei mä en näe mitään, mitä mä oon. Etkö? Ei. Etkö oikein? Oi vittu. Niin ei se ei nyt vittu, nice. Saaks... Keittiö on hyvä, keittiö on hyvä. Mulla on täynnä. Mä voin... Mä tiputan lapion tänne, mä tiputan lapion. Joo, joku tulee tänne vielä. Haloo, haloo, tulkaa joku... kuka vittu taapäin nyt saat? Joo. Ja toivottavasti tossa on ite meitä, niin... Okei. Okay. Ota mukaan. Jos mä akkuun näyttäkään noin. Vittu tulee ikäsenne. No niin, sit koitetaan... Osataanko me mennä sinne pääoloon? Sori. Juu, siellä on ihan tarpeeksi. Mitä vittu näitä on taas merkattu? Oh fuck! Mitä vittua? Mitä jäsuttaa siellä on lapia? Ei oo vittu sä oot fuck. Joo nää on kuollu. Vittu noiva. Vittu. Ai säkin kuollu. Vittu. Mitäs,
Siis tässä nyt oli yks tän mitään ekstra. Miten tää voi mennä näin? Mä oon niin vitun tiltis tällä hetkellä. Siis oikeesti tää on ihan sairasta. Mistä et pääsee pois? Hei, nyt vittu sen kiihdyttää. Hämääkin se, että mä oon siis, mä oon miljoona 50 kertaa tullut täältä. Oi saatana, mä kuulen sen, oi saatana! Oi saatana, boys! Get the fuck out! Let's get the fuck out of here! Vittu rip. Hei, mä voisin... Haluaisit mä sentää sut sen? Mä voin sentää sen. No joo. Laita se vaan. Mikä vittu liikkuu? Mitä helvettiä te teette? Ostee lapio. Mulla on lapio. Voidaan hakkaa. Voidaan saada tuosta. Vittu, sä kuoli sä lapion kanssa. Mä olin siellä kulmassa niin, piilossa, se tuli mun naama eteen. Siin lähti saatana kuuraketti kävi, kun vanhalla, mikä tää oli, voijakin, mikä vittu räjähti, mä muistin. Rai. Vittu! Anna mun hyppää tässä saatana. Kulli. Taidetaan olla taas ja... Ei kun Harderpaki vaan tappoi mut, kun mä en saanut jukettaa sitä, enkä mä tajunnut, että mulla olisi voinut hakata se kyltillä. Oh my god. Mitä mä teen? Vittu mä pelästyn. Miks on tos? Mä en tiedä mihin mä oon menossa saatana. Mä en tiedä millä tätä pääs pois. Tuu tänne päin. Mennään tuotte toiset eksit. Mä en tiedä mihin vittu mä oon menossa. Mä oon speedaa ihan vittuun täysin. Joona. Vittu! Ei! Please! Mitä vittua? miksi on kuollut ulkopuolelle tää Janno? Joo, mul tulee täs, kun mä oon täs kohtaa, niin että sove... Joo, mullekin tuli semmonen pasku. Siinä on varmaan se Joo. Se on niitä viimeks, kun siinä on se slime, mitä siinä kävi. No joo, näin ei sen saa. No joo. Nyt. Vittu täältä. Ei
Robi on tossa tumperin takana. Juoksee, juoksee ulkoa vitäällä! Tänne päin, tänne päin! Hui vittu! Siellä on tumperin ulkoa vielä toilla puolella. Mitä helvet? Oh, oh, sä pääsit! Oh, holy fuck! Otin pikku damagea siltä, mä oon ihan, oh, ihan vittu mun sydän ihan oikeesti. Vittu sisälle, siinä on tumperi metrin mukaan, mutta mä ensinnäkin pelästyin siinä ihan vitusti. Ja sit niinku liit 3 sekuntia mä en sieltä tuntia sieltä. Mites tää meidän Fortress tänne perällä, jos tulee joku koira? Mitä vittua? Oi, mistä pääsee sinne vitu sypille? Varmaan tuu täältä päin josta. Tota. Mä sit täältä. Mies oli täysin eri suunta, mutta... No mä luotan tähän ihan. Perseen oikeesti. Joo, no, nais. No oli se vähän eri suunnassa. Ova. Mä menin yköisellä oikein. Joo. Mä menin kattoo sinne. Haluatko sä tullut Oskari, kun mä kuolen? Pari vai joo, venä. Kari, vittu. Kari! Ala viemään sipille, eikä? Sä... Tee muutama keikka. Joo. Noni, Kari tekee muutama keikka sipille ja mä ja Joona lähdetään väylään. Ei helvetti. Saks. Mä ajoin asu. Ota se! Ota se! Saat sen! Ei mitään kuole, saatana! Oh my god! Mutta ei haittaa. Kato, kyllä sit pitäis lähteä ajalla. Joo, se on mennyt ulos. Ja sä tulee koira, niin... Voi pitää lähteä. Tää on tyhjä. No niin. Vittu on hyvää käyttöä. Sori Kari. Ai niin. Pitäkö tää käyttää jotenkin hyödyllisää tää peikä? Oi kyrpä. Oot jät. No. Oh! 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 Vittu triksata tuu. Onko löytynyt luutti? Ei oo vittu löytynyt luutti. Tässä on 2 slaimia ja turretti mun persissä miina. Ei vittu. Oi saa. Oskari. Joo. Oskari. Jep. Ei vittu. Vittu mä oon kuollu. Mä menen tänne. Mä riskeeraan lako peli. My god, Joona. Oh my god. Oi saatana! Kari! Kari! Ei vittu, se on kusessa. Vittu ne selvis molemmat oikeesti. Mä en voi käsittää. Joo, mä kaan. Oi vittu, oli lähellä toi vittu, miina. Niin. Holy fuck. Toinen puoli, mä tosin kans. Kari! Vittu, mikä äijä! Onks se vittu lapio siinä? No nyt. Mitä? Vittu paskos se. No okei, okay, mä paskon. Okei, mä paskelin oikeesti. Oli Koskari vielä hengessä? Joo, se koitti... Ei, se kuoli, mut siis se koitti tappaa mut kyllä. Mutta... Sut? Joo, laittaa ovenkin suoraan mun edes, kun tumperi tulee vittu. Ihan oikein, eikö? Oikein. Äijä jätti sen yksi jonkun vitu reilin päältä siin niin kärsimään.
Se joutu viimeiset hengenvet osa ajatella. Mä en tiedä miten mä en kuolla, mutta... Ai ai ai. Kouan kärvistä. Oo, oh, ainakin. Noni Oskar, kerro meille minkä järkyttävä vääryydä sä koit. No, Kari kiljui ku pikku tyttö ja mä tuun niinku sankari, viitta seläs tuli pelastamaan. Et ei hätää Kari, ei hätää. Onks teillä lapio? Ei vitus, tossa on maassa. Täällä on maassa lapio. Hakataanko me? Pitää muistakaa, se on stormi, muistakaa lapio. Lapio metallinen, no. Lapio metallinen. No niin, missä se oma on? Hän katsoo nyt vittu noin. Ei! Mä en tiedä. Ei, toi, mä käyn hakemassa. Vittu mitä. Mä en ollut sata varma, oliks sä saanu jo Oskari. Se meni sen naavalle nyt. Se menettiin varmuuden vuoksi. Aika varmuuden. Mä voisin mennä hakemaan vielä luuttiin. Ja sit aina perustellaan. Nyt tuli ajoitus vähän huono korjassa vitun kaukana. Siis nyt tuli maailman open skille, onks tätä? Vittu siis, turpa kiinni. Mä tapoin sen koiran samalla. Mitä vittua, Kari? Shit. Oh my god. Really? Onko se tässä jossain edes? Joo. No, siis mä droppaan kaikki itämit. Joo. Että mulle painoa, niin mä voin juosta tästä eka vittu. Okei. Okay. Joo. Otetaan kamat ja lähdetään vittu. Vittu, täällä hiilastetaan ihan vitun turhaita. Täällä on vittu mitään. Haluatko sä mennä takaisin? Mä otan ne itämit vaan. Ota. Mä otin ne. Mä oon tossa. Joo, ei mitään. Mene vaan. Nähdään. Kello. Joo, mä näin kello. Joo. Mä tulin tänne. Mitä? Ei oo totta! Koske niin vitun ampiaiseen! Että en mä sulla no, nähdä. Niin pitäis toimia. Toimii näköjään. En mä ymmärrä mitä se mulla muutenkaan kävi, kun siis... Ai mitä mä pitää tehdä? Uhrata itses. En mä uhraa, mä vien sen tuonne alas. Joo, ota Spideri huomioon ja vie sen alas. Vittu, no ei se halun lähtee, haloo! Eikö sun pitää osua siihen? No ei sun vittu haluu. Okei. No ei se nyt näin toimi, nyt se tulee mun kimppuun. Kari, please. Okei, Oskari säkyy. Mä käyn vielä hakemassa. Vittu! On vitun idiootti, saatana! Ootko taas vaan... Ootko sä niitä väärin flashlightteja? No, ei kun mä kirjoitin jotain vittu valkitalkeen pystytä flashlightteja. Ei vittu.
mitä heille. Mitä vittua? Kivaa, saatana! Oi saatana! Mihin vittu mä kuolin? Geronimo! Mitä vittua? Ai vittu. Ton voi hakata. Pitäisikö hakata suoraan? Mulla on lapio. Otetaanko? Joo, otetaan se. Otetaan se nyt vaan. Jep. Mitä hyvä? Oi, mä voisin vielä käydä siellä. Joo, mä lähden viemään Sipille kamaa sitten. Joo. Annaks omaa? Joo. Tuliks sä mainin vai firein kautta? Firein kautta, et... Okei, mä menen mainin, siellä on vielä luttu. Joo. Kari on kuollu. Eihän, onko? Oh. Se kuoli sit just äsken vittu, just sekunti sit. Okei. Kari, mitä vittua? Millä sä nyt kuolit? Oh my god. Oh my god! Mä otin pienen riskin sitten tuon rahan kaa, mut kyllä se pitäis riittää. Right. Pienen riskin kun hairahdin, oli pananainen unikolla. Joo, siis mulla kolme pientä luttia nyt kädessä ja fireksittiin sinne ainakin aika pitkä matka. Haluatko antaa mulle luutit, mä voin vielä. Ai saakeli, eli käski senti. Oli, pappu. Mitä? Okei, tässä on. Tossa on locked, onks sun saa? Tossa on vaan miina suoraan, se on nyt äsken senti pääs miinasta. Ai mä. Okei, täällä on. Oho. Mitä vittu? Ai vittu. Ai vittu. Siis vittu. Nää kaks on kyllä oikeesti. Semmosiin tuubeja, siis tuubeja. Tääkin ei ole sillä. Joo, mä tuon kaikista eniten luuttiin kaikista. Vittu, nyt mulla on niin solid argumentit. Mitä mitä vittua? Okei, siellä on tosi paljon luuttia, missä oltiin. Okei, mulla on sotasuunnitelma tässä. Ei, mutta okei, okay. Joo, sano sä, munkin pitäis sanoa, niin. Okei, eli mä oon ihan 1 HP, siellä on tumperi sisällä. Kari kuoli sille, mä oon ihan 1 HP, niin mun kannattaa edes sippiä. Niin. Heti kun meet mainista sisään, ulkona on jotain tavaraa, mutta mainista sisään, niin suoraan edessä, niin siinä pitäis näkyy lamppu, mä tiputin siihen, että mä pääsen tumperilta pakoon. Ja sit siellä jossain kauempana on kanin luutit, mutta ainakin se lamppu. Ja sit jotain joutuu ottaa tässä. Tässä on semmonen juttu, että mun mielestä sunkin pitäis lähteä. Ei kun niin päätse, että ei vittu. Siis tässä on nyt semmonen tilanne. Kellos. Tässä on semmonen tilanne, että tuolla Fire Exitin luona, siellä on niinku yksi lockidovi, minkä taamaan en päässyt sit. Toisen mä löysin avaimen, mikä oli aparaattihuoneen, se pistää tähän aparaatiin. Mut siellä aparaattihuoneessa on vielä 2 lamppua. Oh fuck. Me ei eka hakee main, kun siellä on myös pikku luutti. Sitten kun olisi 4 pelaa, niin taisi niin paljon kyllä. Se on semmonen juttu pro, mukamas pro-playereja, että opettelet pelaamaan.
Väistämään. Ja suolaa. Ei voi muuta sanoa. Siis on mitään väliä, jos on selviä hengissä. Kaksi lamppua seivottuna. Ehkä mä jopa lähden niiden kanssa. Joo. Mulla on oikea aika. Lollers. Joo, ois just katkassu meiltä niskat poikki. Onks lootti ylhäällä vai? Hyvi. Okei, mä lähden. Vittu tää peli on perseestä. Joo. Muist sä muuten Oskari jäät kattoo sitä kaveria? Niin... En mä jäänyt kattoo sitä kaveria vittu. Sä katot sitä ja sit se tuli mun kimppuun sen takia tai jotain paskaa. Okay. Skrrr! Skrrr! Kuulitte sit mikä toi monsteri on vittu? Mitä tommos tiimellis tähän? Skrrr! Skrrr! Rippistä torakka mun faces. Ei oo. Ei oo varo, tulee! Kari! Holy fuck. Hyi vittu! Joo, mut mä nyt katon sitä, sä voit mennä. Halo? Okei, jos mä blästään... Jos mä otan kamat ja blästään, niin vitus. Eikö mä blästään, veli? Anna mun blästään. Joo, ota se lamppu vaan, joo. Just take it, bro. I just take this. I only take... I don't want... No! No! I don't want anything to do to you! I don't want anything to do to you, man! Just let me be! Oh my god! Exit tilt. Okay, bro. I gotta do this. Mun ei tarvitse mennä takas. No niin, nyt mun tarvitse mennä takas. Kiitos. Ei god. Siinä on taas meidän pro-pari. Oi, oi. Joo, tänne. Joo, mä tuun. Oi, saatan! Oi, vittu. Räpää se saatana! Bro, I'm dead. Mitä sä teet? Just leave him alone. You can't come in here, man. Joo, vitun läski. Mitä sä haluat? Häh? Saatanan nulikka. Et tule tänne sippiin! Voi vittu. Mitä on? Tuossa on jotain sipistä. Onks sä hengis? Yhtään. Jep. Okay. Ui saatana! Ei mitään, menisin kuolla. Turjo teille vaan.
Boys, I'm dead to the turrets. Ihan vitusti. Mä oon ihan vitu jumis. Täällä on soittorasia ja täällä on coilheadi mun luona. Mä en tiedä kuoliks pari sille jo. Joo, mä aina katon coilheadi. Mä katon coilheadi. Tuu tänne päin, mun ääntä kohti. Okei. Okay. Coilheadi ohi vaan. Okei, okay, yes. Ulos vaan. Vois. Joo. Kato sitä, kato nyt. Koeta. Joo. Sit tää oikealta. Joo. Okei. Ei oo kiire, Mä voin katsoa sitä. Joo, kato nyt. Joo. Joo, mä katson tällä hetkellä, me ovella vaan. Mulla on hyvä linja. Jes. Okei, mä menen ulos. Joo. Nice. Joo. Okei, no. Mun mielestä pitää... Joo, mä jäin sit Sipil toistaiseksi, ettei vaan kuolla. Mikä on paska täs? Joo, vittu, morjes. Mitä herkää? Silloin se metalli sinne. Ei vittu, kun meillä on kolme kerrosta jäljellä oikeesti. En jaksaa. Nyt. Kari vetää pikku. Mä kyllä toivon, että Kari selvii hengen Sipil paikkaan, kun tuosta tulee täällä. Älä juokse, saatana. God, Kari, jos sä tänne. Ja vittu, nyt se meni ihan väärään suuntaan. Oh my. please. Oh my god. Ei aika saa kuolla. Sikä vaiheessa. What the fuck? No onneks selvittiin. Huuhuu! Oh, ei! Jumalauta! Vittu! Morjeksi! Voi vittu, ei enää tiiä. Miks vittu Karjo? Mitä? Aaaaaa! Ei lähti ihan väärään suuntaan. Se läks sit ihan vitu väärään suuntaan siitä oikeesti. Ahaa. Mä otin vähän liikaa aineen. Joo. Hyvin vittu, mitä helvettiä! Mitä vittua! Vittu! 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 Joo, Kari täällä, joo. Joo, okei. Okay. Tässä on slo... joo, okei, okay, mä... Kato sitä, mäpä... Ei. Joo, kyllähän mä katoin sitä, kun ne niskat katkaistiin, että... Fuck. Okei, okay, se aukes. Joo. Noista tauluistakin tulee aika niin paljon. Tulee. Oho. Kari, mä sanoin, että jos se saakeli jää sataseesta kiinni, niin se on hauskaa. Tulee näet julkille. Tän.
Tota noin... Sen on mä, tai jompikumpi teistä ehkä. Joo. Se on joku nappari. Siis teiks mä tätä jotain? Aika tässä on uusi. Ai vittu tää peli oikeesti. Ai vittu. Tää on siisti. Oi saatana. Hyppääksä kun sä lähet? Mä niinku hyppään. En mä mitään hyppää, ei. Oh, saatat jos sä hyppäät tällä. Ja se on sun selässä, niin saatat damagea. Fuck. Siis mitä täs tapahtui? What the fuck? Mitä täs tapahtui? Mä lensin ihan vitusti. Ai saatana! Et sä nyt... Mitä vittua? Sä voi ampua tosta läpi! Tää on vitun pekoa. Moro. Tää tarvittais avain. Aa, tässä on Karja... Karja, olisiko ne molemmat kuolleet? Vittu mitä nuupeä. Mihin kohtaan se peräyttää? Morjeksi. Vittu morgons! Alo? Vittu, holy fuck, mä oon hullu. Ai saatana, ei! Vittu, mikä taimi. Just kun äijä sanoi, että on vittu vaan hullu, ja sitten katsotaan, että tulee selästä. Vittu oikeesti vau. Mä jotenkin jotain insaneia sanottiin. Mulla on kyllä lampu, että on tyhmä. Ei se mitään, Joona. Paska oilu mun esikkiä. Mitä on siinä vitun lähellä? Oh my god! OH MY GOD! Noin lähellä mä kuolin, mieti. Buy 6 flashlight. Pro flashlight sitten. Ai niin, voi vittu! Voi vittun idiootti! Nice. Jos jotain... Pitää vaan ländää typpöt. Sikaa! Tää huone, ja... Tääkö? Vitut, ei ole! Ei se kyllä oo tääkään, vittu se ei oo tääkään. Voi vittu!
Se on varmaan tää. Ei ole! Voi vittu! Se on täältä, Kari! Mun ääntä kohti nyt! Mun ääntä kohti, Kari! Mun ääntä kohti, Kari! Takas! Takasi! Takas! Ui saatana! Ei vittu! Mitä vittua? Mä koitan ainakin kräpää noin itemmin tosta ulkoa. Se taas illa trullailaa. Ei aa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 
AAAAAH! Mulla tuli kattoo johonkin paskaan vaan, että mä kuolin. Taas vielä. Siis vasemman. Siis taklasko se? Hyi helvet. Siis taklasko se, mutta miten, mihin mä kuolin? Sitten kun se on tossa... Se on tossa vittu hyllyjen takana toi saatana ovi taas kerran. Sen turretti myös. Ei mitä vittu näin lamppoja on paljon. What the fuck? Nyt vaan. Tuu siellä pöydän päällä. Ota, ota, ota. Tossa on lamppu. Aa, vittu mä en nähnyt sitä yhtään. Oi. Oi mä oon sit kuollut. Okei. Okay. Meillä... me yritettiin Joonikon ihan sairaasti luuttia täältä. Ei vittu okay. Mitään jär... Ei niinku ihan uskomaton. Vittu täällä on nutcrackeri. Vittu, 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 vittu! Vittu, älä jaks, vittu, oikein, en mä nyt aina, jos tonne tulee, saatana, vittu. Vittu, mä oon niin pitun loppu, saatan tähän paskaan, kun näin nyt varmaan osa menisi fireen, vittu. Joo, mennä, mennä, mennä. Se voi olla se mainio. Varsin paskeja ja tulee sua kohti. Joo, mä tiedän. Joo, mä katon kanssa, mistä pois, mistä pois, mistä pois. Täältä, vasen. Joo. Taakse. Sit vaan peruutat. Joo, tuu vaan. Joo, joo, peruuta, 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 peruuta. Joo. Joo, peruuta. Ei vittu, ei täältä. Ei täällä oo mitään. Ei vittu. Mulla vielä tulee tökkiä. Oi vittu. Vittu mä niin vittu. Tää on pes. Vittu. Vittu kun ei pääs pois. Vittu mä niin vittu vaan tietysti pelistä. Joka vittu on rundi kuseen niin vittu. Suoraan toi, että tää pitäis mennä. Mä en ehdi vaan mene. Ei. Oh, eikä on vittuun kierros kuseen ihan vittuusti. Miten toi on ei vittu! Vittu mä lähden taistelemaan. Joo. Ei ole kyllä ihan... Joo. Tää on kaks turnettia, nais. Joo. Ei, kuka jäi? Joona? Ei vittu Joona. Toi nutcracker kuoli, meni itte miinereen. Siinä on puhelin vittu. Oh my god! What the fuck? Nyt kun sä kämppäis portaita vaan, mä en päässy liikkumaan. Se veti koko ajan sit edessä. No semmonen juttu pojat, että opetelkaa pelaamaan. Opettele itse. Nyt se oli semmonen juttu, että sä oot heikoin lenkki. Mutta sun aika oikeesti lähtee täällä.
ei vittu mitä vittu tää peli on. Ennen kuin se rauhoittuu. Se on varmaan sen takia. Napsu. Mitä vittua? Mulla ei ollu ees mitään metallista, se vaan löi muhun. Vittu mä kävin paskatuuri. Se voi välillä jos randomit. Yeah! Niit huumeitakin vähän siihen päälle, eiks niin? Juu. Huumeita ku kivasti polttelee. Tai jotta se... Mulla tuli ihan samaa mieleen. Miks mä hampeisin? Mä oon vittu täällä aluksen alla, kun mä oon vittu jumissa. Vittu sä oot tyhmä äijä! No, voi tyhmä. Vittu sä oot tyhmä! Vittu sä oot tyhmä oiva! Hyvä Kari, hieno. Vitun kiva, kun mulla ei oo edes luuttia tai mitään joks takasin, niin mato iskee vittu semmosen silmäräpääks. Vaan kaks lahjapakettia, niin ihan edes luuttia. Ah, no niin. Yes. Tästä ylös vai? Such a spooky spawn as well. Ei sen saatana. Ei helvetti. Oh. Joo, no molemmat lokkit pitu idiootti, kyllä nyt tarkisti saat. Ei jumalauta. Siis miksi, eikö se ottanut mun avain, kun mulla oli avain? Joo, ei oo. Vittu mä käytin joskus sen avaimen tähän oveen. Mitä vittua? Ei jumala. Ne on vittu aika hankala nähdä, kun ei oo vittu laamu. Mä varmaan meillä on. Okei, nyt se on puu. Nyt se kattoo tänne päin. Kattoo tän kauemmaa se oven. Jos mä pein... Okei, joo, okei, eli tääkö mä niin, että sä... Ai niin sä... Ai mitä vittu. Mä olin vielä keskustelut puhumassa suunnitelmasta, niin... Mä olin just suunnitteluvaiheessa. Tai mun olis pitänyt peitä se tänne. Mutta kun mä en näe yhtään mihin se kattoo. Aa, nice. Varo, mene äkkiä ulos! Torakka tuli tuot satana ventistä äsken.
Oh, vittu nais, mä tiputin just taulun tohon sit tohon ovelta. Vittu. Mitä sä tip... Paniikas. Pelastuspartio. Ei koskaan tuu. Tiku ja taku aina onnistuu. Mitä toi vatkaa noin vitusti? Mä menen tohon seittiin, se tulee mun perään. Mä menen tohon oikeaan kulmaan. Sä menet sillä välillä tosta ylittä. Ja sit mä hyppään tästä sen spiderin yli ja sit tuu sun perään. Pitäisikö se... Okei. No joo, se on... Okei. Okay. No pitäisikö sun mennä edellä, koska sit mä en tiedä yhtään mihin vittu mä oon menossa tuolla. Joko no... Siinä on mun slime tällä hetkellä. No joo. Voi vittu. Kyllä, no tehdä, kyllä sä voit tehdä taktiikkaa ja mä jollain toisin tosta läpi ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, mä venään nyt hetken aikaa. Oho, siellä on muuten toi... Ei vittu, siellä on toi. Ai coilheadikin, nice. Ei vittu, onks toi slaivana? Joo. Mitä? Oi saata. Vittu. Joo, millä vittu? Millä vittu laukka vetästä? Onko mä katsoin sitä? Ei juu. Pystyis kattoo? Pystyis kattoo? Mä luotan, että pystyy. Ai saatana! Joona! Ah? Onks se hengis? Olen. Ja sinne jestäisit. Toi maski tipahti tohon maahan vittu nenäs. Joo, mä tapoin sen. Ai sä tapoit sen? Oh my god, vittu. Tuu Joona vaan, tuu Joona, mä katon, tuu ulos, mä katon kohdeli. Tuu, tässä on meidän tässä, oikein, täällä on meidän tässä. Oh my god, how the fuck am I not dead? Siis on lataas molemmat mua just kallo. Jep, mä lähden vielä ainakin luuttiin, kello aika paljon, tuu sä ehkä vielä. Oi, sä selvisit mitään, vihdy. Vehdy. Oli. Hitto toi mä jäätti, mä oon ihan vittuun kovaa. Joo, muakin me jätettiin kerran. Nukka. Muakin laitettiin kerran. Näkis vittu. Mä oikeesti mä en näe vittu mitään. I don't see shit. Mä tipputin Joona, mä en osaa ottaa sitä enää takas. Joona has died in my arms tonight. Jonas has died in my arms tonight. Whoa. Jonas died in my arms tonight. Was there something else? Mitäkö silloin pulta tapahtui, kun oli Firexin ulkopuolella viime kerroksella? Tietääks Kari? Kari? No. Eikö se jotain sillä... Eikö mä jättänyt lampua siihen Firexin ulkopuolella? Joo, mä otin sen. Oh, nice. Oh, nice. Aattelin säästää sen, you know, vai? Jopa. Mä tuun perässä. Ui vittu, mitä helvettiä! Eihän me ylhäältä tultu, ei. Tultiin. Ei vitus. Tultiin ylhäältä. Tultiin. Ylös. Vittu, oliko? Oli. Hyvä. Ei vittu, juokse. Jop. Joo! Tänne päin, Joona, mua häntä kohti. Ai vittu, se olikin tossa! Joo. Täältä pääsee pois. Ei vaan. Joo, tiesko mä... Mä tiedän, että se torakkaa mun niinku peräs, mut... Ai saatana. Mä kuolin kans, toi on ihan vitun rikki. Jaa, vittu kun... Oi vitun vittu, sit se oli just tossa ylhäällä, sanon. Vittu. Ai saatana, se ampu mua, se saatana paska. Osu oikeesti vittu. Ei vittu. Ai vittu! Mennään. Vittu, niitä on kaksi teippot crackreiseksi. Mä kyllä hengissä oot ottaa. Mä en tiedä, älyttääks. Toivottavasti tää ei kerkeä.
Oh my god, miten vittu tulee molemmat. Nais, mitä vittua? Holy shit. Oh shit. Siis mä olin ihan sata varmaan, ettei kukaan ei. Vastaa. Peti, kuinka Kari lähti lähettää sinne? Kari millä taas menee? Jos nää lähtee taas etua. Juu, ai jaa vaan. Mitä vittua? Tää oli vittumainen floppi. Jäi vähän trauma siitä äskeisestä. Okei, okay, kaikki on vahvet. Turretti tuossa oikein. Siis kuka teki ton äsken? Ne, se on tos tolppuolella. Okei, okay, joo. Ja nähtävästi. Toi. Joo. Mä tuun tän. Siis jumal vittu lauta! Vittu! Mitä vi... Mitä? Mitä vittua? Mihin sä kuolit? Mitä mihin mä kuolin? Vittu noob! Mä en kattonut. Eiku, mitä vittua hei! Lähtiks jo? No lähti, kello on 8:30 ja mä oon tulos Sipin ulkoon kantamukset kerettään. Ja mä näen mun edelläkö Sippi lähti vittu. Joo mut, vittu, se oli vittun hämmy, kun äijä johtas joku. Äärillä. Joo. Älä ota metallisen. Täällä on poiva kaks coilheadia. Okay. Avaino kans metallinen sit. Joo. Oh my god! Tää on vittu paras klippi ikinä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Holy shit. Oh my god! Mä näin just kun se prankkeri vie juoda tästä pois. Oh my god! Holy... Mä kuoli! Mitä vittua, miksi tää tuli? Onks se hengis? Halo? Joona, onks se hengis? Joona? Ja Joona jäi Brackenille, kun se suuttu, kun mä katsoin sitä liian kauan. Oh my! This is what nightmares are made of, man! This is what nightmares are made of! Aaaaaah! Oi vittu!